Meikäläinen on Marko Hakki-Hakala ja Jungle Records Oy, eli Jungle Records suomeksi, ja ollaan Merikarvia Näsin talossa. Musassa mulla on ihan tämmönen spesifoitu genre, eli meillä on roots-musaa, country, blues, 50-luvun rockapili ja siitä kaikki neobillit, psychobillit, mihin kuuluu sitten tämmöisiä Stray Catsia ja Meteorsia ja muita. Ja sitten kaikkein tärkein on kuningas sitten Elvis Aaron Presley. Työpäivät tyypillisesti alkaa 8 maissa, sitten mä oon 2 saakka täällä Näsin talossa ja sitten sen jälkeen mä siirryn kotiin, lenkkiin, ruokailuun ja sitten sen jälkeen ollaan töissä taas 6-9 illalla. Mulla on 2-osainen työpäivä, että täällä tehdään paketit ja nuo ja illalla tehdään sitten laitetaan levyjä nettiin, eli uusia levyjä mitä ilmestyy tai käytetty, mitä vaan. Mä teen yksin tätä ihan täysin tällä hetkellä. Et on mulla kaveri ollut töissä, siitä on jo aikaa. Mut kuitenkin yksin nyt tällä hetkellä. Mut kyllä mä koko ajan yritän kasvattaa tätä toimintaa sen verran, että mä saisin jonkun palkattua tähän. Se olisi paljon kivempaa. Kaksin on paljon kivempi tehdä tätä hommaa. Vinkkejä yrittäjäksi aikoville. Mä annan semmoisen vinkin, että mieti 2 kertaa, mieti 3 kertaa, 4 kertaa, 5 kertaa ja mieti vielä kerran. Yrittäjyys se on sit sitä, että saa koko ajan duunissa. Ei se ole mitään muuta. Siis silloin tehdään koko ajan hommia ja kipeän ei kannata olla. Se on se niin kaikkein huonoin homma, jos sä rupeat olemaan kipeän, että sen takia odotanko vähän. Noniin, niin itse 40 vuotta yrittäjänä kipeänä suunnilleen 10 päivää. Niin se on semmoinen juttu, että sitä mä sanon kaikille. Ja niille, ketä perustaa yrityksen ja saa palkattua joku, niin mun mielestä niillä pitäisi kaikille laittaa jonkunlainen patsaston Pori-torilla tai Rauma-torilla tai mihin tahansa torilla. Meinaa se on niin upea juttu, kun saa palkattua jonkun työntekijä. Et tsemppii niillä. Tiedän, että meitä yksinyrittäjiä on tässäkin Satakunnassa ihan todella paljon. Tuntuu oikeastaan vähän semmoiselta hölmöltäkin, että no minkä takia mä sen nyt sai. Että täällä olisi voinut antaa kaikille yrittäjille, ketä on. Mutta erittäin hienolta tuntuu. Mun oma aare omista levyistä on Elviksen ekat LP:t, monta eri versiota. Mulla löytyy todella monta. Ja sitten on Johnny Burnett and the Rock and Roll Trio, korallilevy 56-57 vuodelta, milloin se tulikin sinne. Se on semmonen, että en ikinä myisi vaikka mitä saisi.